Pienimuotoisesta Sibelius-konsertista on tullut superhitti kouluissa. Sellisti Jussi Makkonen on kiertänyt 5 vuoden ajan ympäri Suomea soittamassa ja kertomassa Sibeliuksesta. Konsertin on kuullut jo pitkälti yli 100 000 oppilasta. Olimme mukana Sibelius-koulukonsertissa Vantaalla. Päivä, kun mun ala-asteen pimeässä juhlasalissa istuu 300 lasta. Moni on ensi kertaa elämässään konsertissa. Lavalla valojen loisteessa soittavat Jussi Makkonen ja Pekka Soranummi. Vaikka säveltäjämestarimme Sibelius onkin konsertin pääosassa, arvoisensa esittelyn saa myös Makkosen instrumentti. Soittajansa mukana maailmalla matkaava Sello Vanhus. Ja tämä sello kulkee aina minun edessäni lentokoneessa. Täällä on oma istumapaikka, oma lentolippu. Tämä sello lentolipussa lukee Mr. Sello Makkonen. Makkosen sydämen asia on iskeä Sibelius-koululaisten tajuntaan. Harva kun enää edes tietää, että Sibelius oli suomalainen. Makkonen alkaa alusta. Sibelius syntyi Hämeenlinnassa perheeseen, jossa isä oli lääkäri. Sibelius-elämäkerta huipentuu, kun päästään valset risteen, Sibeliuksen kuuluisimpaan sävellykseen. Siitä tuli varsinainen maailman superhitti, Makkonen hehkuttaa. Sillä tuohon aikaan, 90 vuotta sitten, koko maailmassa ei ollut kuin yksi myydympi nuotti, yksi soitetumpi kappale kuin tämä. Se oli amerikkalainen joululaulu White Christmas, valkea joulu. Valse Triste olisi tehnyt Sibeliuksesta miljonäärin, vaan tämä oli jo rahapulassaan myynyt sävellyksensä oikeudet pilkkahinnalla Saksaan. Sibelius-koulukonsertit ovat Suomen koulumaailmassa nousseet varsinaiseksi bestselleriksi. Jussi Makkosen kalenterissa on varauksia vuosiksi eteenpäin, myös ulkomaiden kouluista. Ja fanikortit tekevät kauppansa. Onko sun nimmaria siinä? Ei. Mulla on. Se soitti niin hyvin. Se oli ihana. No, olihan se aika reippaasta musiikkia ja mukavaa kuunnella. Konsertoijaa koululaisten palaute innostaa jatkamaan. Tämmöinenkin yleisö, jotka on nojannut edessä olevan lukutasoon ja tylsistyneen näköisenä, niin saattaakin osoittaa suosiota seisaltaan konsertin jälkeen ja huutaa bravota, niin siinä on monesti kyllä itsellä palaa kurkussa.